johdosta. Arvostaako Euroopan unionia ketään maailmassa enää? Niin, Euroopan unionin johdolla on ollut hyvin ylimielinen asenne muuhun maailmaan. He ovat niin kuin valoa tuottava etujoukko, mutta lopputulos näyttää nyt olevan se, että Euroopan unionilla ei ole oikeastaan vaikutusvaltaa yhtään mihinkään maailmassa tällä hetkellä. Euroopan unioni ei oteta vakavasti Ukrainan rauhanneuvotteluissa. Entisen suurvallan Ranskan sotilasjoukot on potkittu pois Sahelin alueelta, Afrikasta. Heitä ei kunnioiteta ollenkaan. Ja näyttää siltä, että Euroopan unioni pelasi kaiken sen varaan, tämmöinen Yhdysvaltojen tuen varaan, ja ei ottanut ollenkaan sitä huomioon, että Yhdysvalloissa saattaisi tulla tämmöinen poliittinen käänne, jonka myötä sitten Yhdysvallatkin alkaa hyvin vihamielisesti suhtautumaan Euroopan unionia kohtaan.